painaa kerran, että painaa tuossa, niin saa aina tauon puolella. Ootas. Emmi. Hyvä tyttö, tuu tänne. Hyvä, mitä me näemme? Hyvä, tänne. Hyvä, noin, kato kyllä. Hyvä. Hyvä tyttö, hienosti. Tänne. Hyvä, noin, hieno. Aiku hieno. No ei, tosi hieno. Etkin menee hieno. Joo. Hyvä, että Ei, tänne. No hyvä. Noi, kato kun hieno. Joo, ja irti. Hyvä, siinä on palkinto. Aina palkinnosta heitä tähän siis vielä. Joo. Hitto kiva, joo, hyvä. Jaa, no, kuten ne. Ei, ei, ei.